Jokaiseen irtokarkkipussiin kuuluu yksi vihreä. Ei. Yksi. Ei. Aina yksi. Tänään 0-tonsa showssa tierlistissä irtokarkkimakeiset, joka tämä linkki laitettiin mulle. Ja jos haluatte ehdottaa omia tierlistejä, niin videon kuvauksesta löytyy linkki, minne voi laittaa ne parhaimmat ja vaikka teidän oma tekevät tierlistit. Me ränkätään nämä asiat ja kerrotaan niitä asiaa. Tietysti me voidaan olla eri mieltä jutuista. Mä luulen, että me tullaan olemaan niin eri mieltä näistä asiasta. Ensimmäinen namiskuukkeli, Ville. Nää on hyviä. No, mä en nyt... Nää on hyviä. Mihin sä laittasit tennismailan näissä? Mä otan näitä aina. Mä pistäisin A-han vähintään. No ihan on vähän semmosia vanhat autot tyyppinen, niinku se rakenne. Siis tää on vähän semmonen vahamainen. Vähän vahamainen, joo. Kädet jää semmosiksi öljysiksi. Mm-hmm. Mä sanoisin B. Pistetäänkö B? Herranjestas. Sitten suoraan nyt on kiistanalainen aihe. Jokaiseen irtokarkkipussiin kuuluu yksi vihreä. Ei. Yksi. No mitä mieltä tosta vihreä kuulla pakotuksesta noin muuten? Ootko syönyt sitä suklaalevyä? En oo, se pitäis maistaa. Se oli mun mielestä hyvää. Sieltä tuli se aromi, mut ei liikaa. Mm. Ehkä se on sit C tai D. No siis tää on käytännössä ihan sama tilanne. Mikäs tän nimi on? Toi on se Fudge. Fudge, joo. Fudge-pala. Näitä ehkä kolme. Kolme niinkin paljon? Joo. Koska mulle Fudge on se, mitä sulle vihreä kuula, eli yksi. Se on parempi kuin vihreä kuula. No on. Kyllä, joo, on. Täällä on tämmösiä valkosuklaa jotain. Noi on niitä ruusupäällysteisiä konvehteja. Niin. Niiden sisällä on toffeita. Eli se on vähän niinku se niinku normimaitosuklaa-versio mun valkosuklaalla. Mm. Tosi makea. Toi on siis semmonen instant hampaan vihlonta. Joo. Mä laittaisin sen itse ehdottomasti A-han. A-han? Se on kuitenkin aika hyvä. Nää on muuten hyviä. Miten sä tulkitset, että noi on? Siinä tää on semmosia valkoisia niin kuin pyöreitä. Niinku suklaata. Onko täällä jopa toffeita? Tai siis lakua ehkä tohon B. Joo, vaikka mä lakritsista saammekin sitä välitä. Jos tää nyt on se, niin kyllä toi menee. No hei, nää punaiset. Vanelma vene. Aina menee pussiin. S. Todella hyvä. S! Voidaan pistää A-han. Mä voin tulla sen vertaan. No tuu vastaan. A. Mites nää? Näitäkin on monen makuisia. Noin vähän kirpeitä. No on tosi peruskarkkeja. Ei haittaa lainkaan laittaa suuhun niitä. Mä laittaisin sen, se on semmonen solidi B tai C. Oho, sitten tämä B. Nyt on kinkkinen. Täytelaku. Mä fanitan kovasti. Mä antan täytelakua. Mm-hmm. Banaani täyte best. Sitten on se suklaa täyte best. Sitten on itse asiassa ne kaikki on hyvin. Mä otan niitäkin aina. Ja on jopa joskus niin hullu, että mä ostan täytelakupussua. Herra jesta, sä oot kyllä hullu. Crazy man. What can I do? Absolute mad lad. A. Osta. Aahan pistäsi. Susu. Onko susupala? On. Tää menee välittömästi. Ainakin aahan. Mä oletin, että sä laitat sen S:ään. Sä ootkin susu. Mä, no niin on kyllä. Laita vaan S:ään. Mä oon messissä. Susu, aina susu tulee sinne pussiin. Ja välillä susu patukankin ostan. Joo. Onko nää näitä mustia pääkalloja? Suolaisia pääkalloja. Mm-hmm. Ei missään nimessä. Mutta aha. Mä laittaisin itse F:ään. Mä en ikinä en koskaan ota, en näe mitään syytä syödä niitä. Pari aina menee, niin pistetäänkö ei? Laita ei. Kirpeet pääkallot. Kirpeet pääkallot. Kyllä mä sanon C, maissipallo. Ne on hyviä. Joo. Se suklaa ei ole kyllä kovin laadukasta niissä, mutta nekin ne on tosi isoja, mutta on kevyitä. Jos on tarkan C. gramman mies, on C, on joo. Olisiko C tai B, jompikumpi. Onks tää siitä remix-pussista se? Juu, ei, F. Ai saakeli, nää on hyviä. Nää on niin hyviä. Mä pistäisin jopa D:hen. Mä sallin sulle D:n. Se on aika kivan semmonen sitruksinen. Mä oon semmonen sitrusmies. Sä oot kyllä limetti, ukko. Limetti, nää on muuten hyviä. Nää on semmosia persikanmakkuja, oikein pehmeitä. Mä ne on pistäisin jopa A:han tän. Laita A:han. Mites nää kananmunat? Ei. Nää on vähän semmosia, että... Onks nää vähän XP waste? On. Mutta oisko tää nyt sitten kuitenkin jopa tänne E? Nyt otetaan miehestä mittaa. Oletko vauva suu? Onks nää noita pillejä? Witches whistle. Witches whistle. F. Älä viitti, nyt ollaan sit niin eri. Mä otan joka kerta. Laita B, mä annan luva. Mites nää tämmöset kaulakoru, tämmöset kovat? No siis, tässä otetaan mittaa sit kuin vanha sä oot. Oot sä 6V, eli sä syöt noit, vai oot sä 30V ja jätät ne F:ään? No ihan täysin XP-vuodesta. Pistetään F:ään, herranjestas. Mites nää mustat veneet? Itseäni harmittaa, jos tollanen löytyy pussista. Mä sanoisin E tai D. Okei, pistetään D. Mä olen karkit. Nää on aika semmoset tosi divaa.
mutta on tosi basic. Tosi basic ja tylsä, hedelmäinen ja aika monen jyystö on vähän tuolla. Vähän jyystö moment on. Kyllä joutuu vähän jäytää. En näe mitään syytä ostaa, ei. Mä pistin tohon D. D on, menkö? Mites nää? Nää on vähän tämmöset. Näitä mä en kyllä pussiin, niin ottaisin kyllä. Ei koskaan. Näissä on vähän. Otapa se napero siitä. Tiedätkö mitä on naperot? Nää vai? Ne on naperoita. Ne on niitä ihan pieniä pyöreitä. Ne on hyviä, ne maistuu ihan keinotekoiselle, niin kuin täysin semmoiselle oudolle. Mä otan aina niitä jonkin verran ja mulla on kyllä A tai B. Oho! Niissä on kiva semmoinen värikäs maku. Jos sä voit maistaa värit, niin se on se on varmaan huono asia myöskin. Pistetään tänne B. B. Mites nää? Näitäkin on joissain semmoisessa makeissa sekoituksessa. Aarre-arkkupussissa, jota niin mä joskus ostin paljon. Nää, mulla jää nää aina viimeiseksi sinne. Juu, niin jää mullakin. Mut sit kyllä ne menee, jos on ihan hullulla päällä, mutta en mä fanita kyllä, en mä fanita. Ehkä ei. Mites jäävillä valkoiset liitot sitten? Ei. Niissähän on semmonen vähän raikas maku, kun niitä pureskelee, eikö se ole se päällystä? On joo. Mä en tykkää yhtään siitä. Voin laittaa F-äkin. Sä olit vähän siinä E-llä silleen. Onks F sullekin? Vähän laita ehkä. F sit, laita nyt hyvä mies. Jos mä yritin vaan olla tässä silleen, että mä nyt... Olit kohtelias. Mä olin erittäin kohtelias. Pääri turkkarit. Nää menee mun mielestä kohtuu korkealle. Olisiko tää jopa C? C. Mä en oo niin tommonen kovien imeskelykarkkien ystävä. Pollit on niinku, se on vaikea maku mun mielestä lapsena. On, todella. Mä oon iso pollifani nykyään. Mä laittaisin B-hän ihan jopa. Oho. Joo. Mä suostun. Sitten täällä on nää sun lemparit. Ahaa pussista. Noi on myös niitä konvehtirasioissa. Mihin sä haluat? Mä annan sulle nyt ihan päätäs vallan. Kyllä siis S. Okei, okay, ne on parhaita myös niissä konvehtirasioissa. Tää näyttää pätkikseltä ainakin pätkis, niiden mielestä. Pätkismini. Mä pistän sen sinne. Juu, käy. Pätkis on erittäin hyvä. Sä et voi se meni heittämällä S. No ei ole niin kirpeänä, mutta on hyviä. Mä tykkään siitä valkoisesta täytteestä. On kato joku mansikka toi punainen päällystä. Mulle käy B tai A. Tai C-kin, mutta A ehdottomasti. Pistetäänkö A? Laita herra jestas. Tää kallo. Puolet on jees, puolet on ihan perseestä. Ja se on tosi iso. Joo, muakin vähän, nää on vähän ärsyttäviä kyllä. Niin D-hän kuitenkin, okei. Okay. Joo, kyllä mä annan. Onks toi SMX? Oh. On. Nää on kyllä hyviä. Oh. Miinus ne mustat sieltä bussista. No, sä oot kyllä ihminen tommonen. Mä vihan salmiakkilaku. Joo. Laita B-hän vaan. Crispy on kans vähän jännä. Se on vähän jännä. Siinä on vähän semmonen, onkohan siinä jotain tryffeliä? Siinä on joku semmonen jännä vivahde. Siis hyvä on, kyllä. Mutta hyvin rajatussa määrin. Niin, ei ehkä ihan S A. Se B on. Joo, se on kuitenkin hyvä. Mä mielelläni niin otan. On. Tässä on sentteri. Kyllä, löytyy sentteri. Nää on sentteri. Pistetäänkö tonne ylös asti? Onko senttermies? Mä oon senttermies. Ne on tosi hyviä. Niissä on semmonen kiinteä se toffe. Se ei oo semmonen juokseva. Se on tosi hyvä. Kyllä mä nyt laitan sen tonne. Laita vaan. Joo, ei kyllä sekään oikein hyvin. Mut siis ostattekin ne sentteriä silleen siinä pyöreä. En mä sitä kyllä osta ikinä. No. Sukulaku. En odota kyllä ikinä niitä, vaikka mä tykkään kyllä sukulakusta. Jotenkin mulla on vähän ehkä mennyt maku näihin. Kirpeitä. Eikö ne ole mate-lemppäjä? Nää on mate-favorite, kyllä. Kyllä mä noista tykkään, mutta noissakin on vähän semmonen, että maistuu aika vahvalle se semmonen hyvin keinotekoinen maku. Niin joo, semmonen tietynlainen. Kyllä. Pistetään B. Amerikan pastilli on aika erikoinen, koska... Nää pitää imeskellä silleen, niin, että ne, niin kun sit se suklaa tulee sieltä välistä silleen. Tää Amerikan pastilli ihan ok. Mä sanoisin jopa se, mä sanoisin joo, se itse. Se. Joskus tulee semmonen hullu olo, että ostaa semmosen askin. Kiva semmonen askin. Kolaa tämmöset tutit. Menee sama kuin kolapullot, eli aika D mun olisiko mielestä. Tää, joo, D, koska se on tuolla noitten nallekarkkien kanssa. Juu, se on aika sama. Juu, oot ihan oikeas, hyvin sanottu. Hei, nää on kolapulloja ja noi oli tämmösiä kolatutteja. Kolapullot on pehmeempi. D, mä sanoisin itse. Okay. Mä näinkö mä hedelmäaakkoset siinä? Joo, no hedelmäaakkoset. Sirkusaakkoset. Mun yhtiä suosikki namipusseja tänä päivänä. Ostan joko lauantaipussin tai hedelmäaakkoset. Oho. Eli kyllä se on A. Mitä mietteitä hedelmäaakkosista? Mulla ei ole hirveästi mietteitä, mutta ne on kyllä siis ihan hyviä. Niin nämä on näitä kirpeitä. Eli missä X? Mulla oli jostain vaiheessa hullu himo. Mä ostin noita tosi paljon. Mä ostan noita ihan busseinakin. Oho. En ole kyllä nyt vuosi, mutta jossain vaiheessa oli semmoinen. No, mä muistan. Hyviä. Mä sanoisin, että B. Noit lähetettiin mulle joskus faniposteissa paljon, koska kirpeet ja ei tuli. Ja nämä on mukavan tämmösiä pikkusia suupaloja. Oh. Ja mukavan pehmeitä ja mulla alkaa jo vetistää tää. Ehdoton B. Joo, pistetään sinne. Mites nää tämmöset ihmeen vaahtokrokot? Mä tykkään tommosista vaahtojutuista aika usein. Joo.
toi kroko vähän liian iso, se on tosi iso. Niin on. This, hei, ne on näitä... Jelly beansseja. Joo. Ihan perseestä E tai F. Nää. Ne on jättisokerimansikoita. Ne on tosi sitkeitä, tosi isoja. C. Punaiset apinat siinä. Tää. Ehdoton A. Oho. Punaiset apinat on kova. Tai S-merkki. Laita S. Meillä ei ole S muuta kuin suklaata. Laita nyt S-sään. Mitä siis susta kiinni tietysti? Punaiset apinat. God tier. Mä en ole hirveästi kokeillut. Okei, no sit me voidaan laittaa C:hen. Koska sä et ole kokeillut. Siis, eikö mä... Voidaan laittaa tänne laita A-kastiin. Siellä on nyt saanut päättää ne kaikki. Karnevaali! Noin on. Mä oikein tiiä, noin on aika klassikko mässi. Mä oon kuitenkin ihan basic kamaa. Ne on ihan basic kamaa. Meneekö C:lle jo? En tiiä. Näissä on kyllä aika kiva koostumus. C tai D. Ihan sama. Mä harvemmin otan niitä. Niin, en mäkään, mutta pistetään tonne C. Hei. Tässä on, eikö se ole näitä niinku kolmioita, mutta tässä on niinku sitä mustaa. Joo. Eli... D. D tai E multa, jos kysyt. No, mitä D? Onks toi Daim-pala tuolla alhaalla? Ehkä on, tai sitten on semmonen... Voisiko... Voiko toi olla semmonen pääsiäissuklaa, eli niin. Se on semmonen nuga täältä? Semmonen, joo, semmonen tiekkä vähän semmonen vaahto. Niin... Joo. Kumpikaan toi on? Tää mun mielestä näyttää vähän semmoselta, ei näytä mun mielestä Daimilta. Joo. Nää. Onko se E? Mä ehkä laittaisin E. Mä allekirjoitan. No niin. Hyvä. Tiedätkö mitä noi on? Hei, onko ne sit lumi... Oh, lumipanttereita. Joo. Siis miten panterit muuten? Ootko panteripussia milloin viimeksi vetänyt? Niitä, mä tai, niinku mä oikeesti tosi panterit. Vähän ostan karkkipusseja. Joo. Et se on melkein sit, jos mä meen, niin mä ostan suklaata sit enemmän. Joo. Ehkä pätkis, susupalapussi. Joskus saatan ostaa just niiltä karkin kiinni. Semmosia tiettyjä pusseja vähän vähemmän tulee hommattu. Kuka se ei sitten? Pistetäänkö sinne? Tää näyttää ihan samalta. Tää niin mä... Toinen on varmaan värilliset ja toinen on varmaan saaneekä. Mites nää? Sä tiedät nää, mutta sä... Mä kyllä halveksun noita. Niin. Mä en luota noin. Eli E on aika hyvä valinta. Ei varmaan joo, en luota. Skills vai Smarties vai... Niin hei, olisiko nää jopa... Vai onko se, eikö ne on varmaan kuule skitlessejä? Smartissejä ei saa. Skitlessejä nää taitaa olla. Nää aika semmosia kirpeitä. On ja aika raikas. Vähän samaa jotain kuin Naperos, mut mä en kyllä ite kummo. En oo mikään suuri fani, mut en mä pane paitteeksi. Pistetään me taas tänne B:hen tää. Mites nää Smarties? Ne on vähän ylihypetetty. Miten näitä ei kyllä tuu silleen ostettua kyllä välttämättä? Ei, ei tod. Mä laittaisin jopa melkein D. No joo, itse asiassa D, nyt kun tarkemmin mietin, niin se voisi olla ihan hyvä kyllä tälle. Onko ne semmosia, tiedätkö, huolikkaita kartionmallisia? Joo, niin sekin on semmonen vaha. Joo. Mä oon vaha-fani. Joo, kyllä ne menee. Onko Bertta? Joo, mä oon nyt valitettavasti tämmönen vähän olla. Mut King Kong! Sä et tykkää näistäkään, nää on ihan best. En oo varmaan maistanut. Mä tykkään. Mä otan aina muutaman näitä. Ota vetoja, laita ihan mihin haluat. Hoh. Tämä ei edusta minun yritykseni arvoja. Okei. Niin just sä et allekirjoita tätä. Mut mä laitan ne tonne B:hen silti. Noihan on niissä remix-pusseissa, eikö se oo? Noo! Noi on ihan sika hyviä. Noista se valkoinen on paras. A. Pistetään A. Noissa on tosi hyvä maku. Noi on niitä kirpeitä punaisia semmosia. Kovia on. Ja kovat, niin menee kyllä ehdä. Hei, noo on näitä mustia autoja. Lauta ja pussissa, joo. Onks nää niitä? Onks noi nyt niitä? Jos noi on niitä, niin on hyvää. Me nyt oletetaan, että nää on niitä mustia autoja. Se on yksi niitä harvoista salmiakeista, mistä tykkään. Se on kyllä meidän uskomatonta, mutta totta. Noihän on semmosia niinku, vähän niinku hedelmätoffeja. Semmonen punainen, aika sitkeä. Mä laittaisin se varmaan se. Ootsä noita syönyt noita pinkkimustia? Ne on semmosia kovia, ne menee ihan pulveriksi, kun se syö. Ei kun jaa, niin nää on niitä. Mä pistäisin tämänkin tänne E:hen. Juu, se. Fokari, nääkin on kovia. Juu, kyllä se on E. En mä välitä. Mitä sinne? Hei, voisiko nää olla drakuloita? Aa, ne muuten on varmaan joo, drakuloita. Joo, hyviä. Oliko siinä semmonen turkkarimauste päällä, semmonen jauhe? Se on kyllä aika semmonen niinku tuju. Drakulat ja Dragsterit. Siinä on kova kombo. Mä pistän tänne. Laita B. Pistetään B:hen. No, sitten täällä on vähän tämmöstä sekuntaa. Nyt me ei kyllä. Noista jätettä. Ei noista kyllä. Mitä nää on? Noi näyttää ihan hirveeltä. Ehkä me jätetään tää tähän. Noi on muuten punssikarkkeja tuolla tuon punaisen vasemmalla. Tää vai? Hyi helvetti. Noi on niitä punssi. Ne jäppää saman tien vahingossa, mut varmaan ihan tarkoituksella. Meni ihan tarkoituksella. Joo, ei kiitos. Tästä aletaan remmejä. Joo, mä en noista remmeistä. Ja toki on tommoilla lakuremmi, niin ei. Tässä on joku käärä. Mä en tiedä mitä noi on. Ville nyt vaan täyttelee näitä.
A ja B näyttää aika hyvältä. Täällä on niinku kaikki tosi hyviä omaan makuun. Sitten toi A on murriivi, lasketaanko sitä edes enää niin, tähän? Täällä on kyllä vähän tämmönen E-turivi nyt. Me ollaan kyllä suklaa lovers. Mä tykkään kans. Suklaat on, ne on best. Mikä tässä meni teidän mielestänne vikaan? Ja jos teidän mielestä susupala ei ole S, niin sä oot väärässä. Niin se vaan on. Joo, eli jos oot eri mieltä, niin paina tykkäästä. Ja jos oot samaa mieltä, niin silloin kannattaa myös pistää tykkää. Silloinkin, niin sitten me tavallaan nähdään heti se, ketkä oli eri mieltä ja samaa mieltä. Joo, just näin.